Täällä on taas tullut näitä tämmösiä vierailevia otuksia tänne. Niitä on pitkin seiniä täällä ja en tiedä, antaisiko niitten elää vai pitäisikö niitä nyt taas myrkytellä, mutta luulen, että annetaan niitten nyt olla. Eihän ne mitään tossa ketään häiritse, jos ne tossa olevat tommosia. Kai ne siitä sit lähtevät aikoinaan ja ruohonkin pitäisi ajaa tässä, mutta täällä on niin kuuma taas, ettei ei sitä näin kuumalla ilmalla viitti ruveta ajamaan ja leikkaamaan. Ja katsotaan, jos viikentinä tossa olisi parempi ilma viikentinä. Ja mutta se pitäisi kyllä kuumeta. Et täällä on nytkin varmaan joku 30 ja luvattu vielä kuumempaa viikentiin päin. Et ei tää oikein hyvältä näytä. Et kyllä se syksy saisi jo tulla tännekin. Et tää rupeaa. Tää on vähän liian kuumaa, kun täällä joka päivä on viikosta toiseen on tämmöstä yli 30. Et ei näytä oikein hyvältä näin pitkän päälle. Tuollasta se on jo. Kyllä mä oikein olin, se on siinä 30. Ja vähän liian kuumaa. Ja tuollakin on tommonen.